aurinko paistaa. Taustalta kuuluu semmoinen jyminä humina. Pojat sai viemärin tehtyä ja putket sinne ja tuota noin hiekkaa traktori tuo iso kuorma ja nyt sitä sillä semmoisella jyräkoneella, tärinäkoneella sitten tamppaa sitä hiekkaa. Tiivistettää. Joo. Kyllä. Mustan puhuvia pilviä tuolla tornitalojen välissä seilaa, mutta ei se mitään, antaa seilata. Kyllä. Mikä tämän pituus on? Tämä on tuota noin 3,08. Joo. Onko täällä mitään viisasta sitten täällä? Joo. Oi, oi. Oi, voi. Kohta pääsee taas maat. Joo. Kyllä se on mukava tämä ihmisen elämä. Ei muuta kuin vähän syö ja makkoa. Joo. Kyllä. Siellä on semmoinen, niin kuin sanoin, semmoinen mustan puhuva pilvi tuolla tornattelojen pää takana. Ja se tuota, aurinko paistaa, niin olisi pitänyt äsken ottaa kuvaa, kun siinä lokkia lenteli sitä pilveä vasta. Joo, mutta mitä niitä rupeaa aina vaan kuvaamaan. Pärkälle kyllä kai sitä muutakin tekemistä. Meditoimaan sohvalle. Voi niitä aikoja, kun minä meditoin siellä sohvalla. Ja tuota noin. Tuota. Täkki korviin ja ukko oli jonkun ajan kuluttua uneessa. Joo. Kyllä se näin on. Olisiko pistettävä paperia tuonne nenään taas ennen kuin alkaa aivastuttaa. Joo. Kyllä. Perjantai. Jaha. Rouva menee ostoksille. Joo, kohta menee poikki. No niin, hyvää päivänjatkoa ja näkemiin.